Niin, hyvää huomenta ja kiitos kutsusta tänne arkistoyhdistyksen seminaarin edellisestä. Kutsusta onkin jo yli 6 vuotta, silloin se oli yhteisseminaari espanjalaisen sisaryhdistyksen kanssa Madridissa, ja siellä Pekka Henttosen kanssa esiteltiin suomalaista julkisuusperiaatetta ja sen vaikutuksia asiakirjahallintoon. Ja olen tosiaan Veli-Matti Pussinen, viranomaispalveluiden johtaja Kansallisarkistosta, ja tässä voi sanoa, että nämä muutokset, mitkä on tulossa ja mitä jatkossa suunnitellaan, niin vaikuttaa mitä suuremmassa määrin viranomaispalveluiden toimintaan, jotka voi kiteyttää arvonmääritykseen ja seulontaan, neuvontaan ja ohjaukseen ja koulutukseen. Mutta tuo Madrid ei ollut kaikkein väkevin déjà vu-kokemus, mikä tuli tätä valmistellessa, kun avasin kansioita nimeltä arkistolaki muutaman vuoden takaa. Oli nimittäin mukana siinä valmistelussa, joka alkoi 2013 vuonna, joka nimi oli siis arkistolain uudistaminen. Ja jossain ajankohtaistilaisuudessa, todennäköisesti Hausissa syksyllä 2015, niin olen kertonut, että uusi laki Kansallisarkistosta tulee voimaan 15, ja sitten suurin osa valmistelusta jatkuu sitten VM:n vetämänä ja voisi tulla voimaan vuonna 16. Eli se, mikä nyt tästä ehkä voi vetää johtopäätöksenä, on se, että paras, ettei aikatauluja kovin vahvasti ilmoita näissä myöskään tässä jatkovalmistelun osalta. Mutta jotakin voi tietysti sanoa, ja ehkä sen nyt sanon tähän alkuun, että kuitenkin, että Kansallisarkistossa ei ole määriteltynä mitään sellaista valmista ohjelmaa siihen, että mitä kaikkea pyritään viemään eteenpäin tässä arkistolain uudistamisessa eli jatkovaiheessa, mutta se esiselvitys on siis käynnistymässä OKM-vetosena nyt tänä syksynä, ja siihen tietysti osallistumme ja tuomme esiin näitä kysymyksiä. Ja sitten toisena sanon oikeastaan myös tästä keskustelun aloituksesta, että mehän ollaan tehty sitä myöskin esimerkiksi tuolla arkistopäivillä jo kesäkuussa, että tässä jo heti kiitän Antti Lehtoa sieltä inspiraatiosta, joka näkyy tässä pitkin matkaa muutamia juttuja sieltä myöskin poimin. Mutta sen voi sanoa, että kyllä arkistolakia on jo uudistettu ja muutettu. Eli se, mikä tosiaan sitten saatiin aikaan tosi 16 loppuvuodesta voimaan 17 alkuvuodesta, oli laki Kansallisarkistosta, joka määrittelee Kansallisarkiston tehtävät. Ja ei sinänsä aiheuttanut mitään suuria mullistuksia jo vakiintuneisiin tehtäviin, mutta ne saatiin nyt sitten määriteltyä selkeästi lakiin. Ja muistan sen, että tässä toisessa kohdassa esimerkiksi tämä asiantuntijaviranomaisena toimimisen roolissa, niin pähkälti juuri sitä, että pitäisikö ottaa käyttöön jotakin muita käsitteitä ja juuri niitä, jotka nyt sitten on käytössä tällä hetkellä tiedonhallinta laissa tai tulossa, mutta sitten päädyttiin siihen, että noudatetaan voimassa olevan arkistolain terminologia niin kauan kuin se on voimassa. Eli sillä tavalla niin kuin juuri nämä keskeiset käsitteet, pysyvä säilyttäminen, arkistotoimi, on nyt sitten edelleen jäävät voimaan myöskin ensi vuodelle, jota aiheuttaa tietysti monenlaisia käytännön tulkintakysymyksiä. Ja sitten vielä noista tehtävistä, niin sitten täällä on tietysti ne organisaation vaikuttaneet ja ne vastuut, jotka siirtyy Kansallisarkiston edeltäjäorganisaatiolta, ja myöskin tähän tulee nyt sitten muutoksia tässä uudistuksessa, eli tämän sähköisen asiointilain muutoksen myötä tai muutosten myötä. No, tämä johti konkreettisesti arkistolaitoksessa organisaatiouudistukseen, joka sitten on jo senkin jälkeen vähän tarkentunut ja jakautunut 3 palvelualueeseen, ja joka ehkä sitten pyrkii näillä vastaamaan muuttuneeseen tilanteeseen ja muutoksiin tulevaisuudessakin. Ja sitten johti sitten myöskin tähän yhtenäiseen valtakunnallisesti toimivaan Kansallisarkistoon, jolla tosiaan on 8 toimipaikkaa ja sitten Saamelaisarkisto Inarissa, ja on muuttanut toimintaa yhä enemmän toimipaikka riippumattomaan ja erilaisten sähköisten palveluiden hyödyntämisen suuntaan.
suurin piirtein sama kuva kuin Riittalo vähän eri värisenä ja julkisuuslainsäädäntö vähän tipahtaneena vaatimattomasti sinne, vaikka sen tarkoitus on tosiaan olla siinä taustalla, niin kuin oikein sen tuossa kuvasit. Tosiaan ensi vuoden alusta voimaan tuleva laki kokoaa yhteen julkisuuslaissa ja laissa julkisen hallinnon tietohallinnosta säädetyn. Ja kuten on tässä monen kertaa todettu, niin oli tarkoitus myös kumota tämä monin osin vanhentunut arkistolaki. Ja tosiaan täytyy sanoa tästä vanhentumisesta, että tämä esimerkiksi kansallisarkiston tavoitteessa tämä lain uudistaminen on jo jostakin 2009-2010, että silloin 2013 se tuntui jo kovin myöhäiseltä ja pitkään viivästyneeltä, eli sen asian liikkeelle saaminen. Ja tosiaan se kumoaminen tai uudistaminen koskee muun muassa arkiston infrastruktuuria, toimivaltaa ja periaatteita, niin se jäi nyt sitten tähän säädösuudistuksen jatkovaiheeseen. Ja tästä ei nyt mulla ole mitään niin kuin ihan tarkkoja, ilmeisesti ei ole päätettykään ihan tarkkoja aikataulu, mutta voisi olettaa, että jossakin kohtaa ensi vuoden aikana esiselvityksen valmistuttua, niin tämä lähtee sitten konkreettisen lainsäädäntövalmisteluun. Sitten se, mikä tietysti on tärkeää, tässä on tämä tietosuojalainsäädännön, joka nyt on vaikuttanut meidän toimintaan hyvin, hyvin paljon, siis tarkoitan nyt kaikkien täällä salissa olevien niin meidän organisaation toimintaa erityisesti viime vuodesta lähtien, mutta tietysti jo valmistautumisena ennen sitä. Ja tämä on ehkä semmoinen yksi keskeinen piirre tässä, jota myös täytyy arvioida sitten arkistolakia, kun sitä uudistetaan ja sovitetaan tiedonhallintalakiin, että lähes kaikkia kysymyksiä peilataan myöskin tietosuojalainsäädäntöön, ja niinhän on tapahtunut nyt sitten myös tässä tiedonhallintalaissa, eli se usein voi sanoa, että sääntely tapahtuu tietynlaisena kokonaisuutena. Tästä voikaan sanoa, että tällä hetkellä niin tosiaan niin ollaan menossa siihen yhä yhtenäisempään sääntelyyn. Tiedonhallinnan ja asiakirjahallinnon tehtäviä viedään tämän säätelyn kautta yhä tiiviimpään yhteyteen. Sitten muutamia tosiaan kommentteja. Sanon näitä ehkä enemmän niin kuin poiminnoiksi ja pohdiskeluiksi, joita sitten arvioidaan, mitä niistä kukin sitten vie tuossa esiselvityksessä eteenpäin, ja niitä varmaan löytyy runsaasti muitakin. Ensinnäkin tästä lain tarkoituksesta. Mikä on sitten sen jäljelle jäävän osuuden arkistolain uudistamisen tarkoitus? Varmaankin se ainakin on yhteensovitettava tiedonhallintalain tavoitteiden kanssa. Ja siinä mielessä tietysti tuo, mihin Riitta päätti tässä tietopolitiikka ja ne tavoitteet, niin tavallaan luo myöskin sitä kehikkoa, johon tämä tarkoitus pitää sovittaa ja josta se pitää löytää. Erilaisissa keskusteluissa on tosiaan myöskin nostettu esiin tämä, että onko nyt kyseessä niin kuin laaja vai suppeampi uudistus. Eli tyydytäänkö nyt katsomaan suurin piirtein ne pykälät, mitä sinne vielä on jäljellä, ja sitten saattamaan ne ajantasaiselle pohjalle, vai voidaanko tähän tuoda jotain laajempaa näkökulmaa. Jos on vähän vilkuillut tuonne naapurimaihin, niin esimerkiksi Norjassa on tehty laaja arkistolain säädännön uudistamista koskeva selvitystyö, joka jo sitten valmistui viime keväänä tällaisena raporttina samtidsdokumentation, eli dokumentaatiosta, tämän ajan dokumentaatiosta. Eli siinä niin laajennettiin tavallaan sitä arkistolainsäädännön skouppia, ja siinä, se on nyt sitten siis sisältää myöskin lakiesityksen ja on siellä sitten käsittelyssä. Eli siihen sisältyy tämmöinen positiivinen dokumentaatiovelvollisuus hallinnon toiminnoille ja toimijoille ylläpitää dokumentaatiostrategiaa, eli ei pelkästään säilyttää, vaan myöskin tuottaa tällaista dokumentaatiota. Ja tähän, jossa sitten ehkä myöskin on
yritetty tuoda vähän uusia näkökulmia siihen, että mikä oikeastaan on arkistolainsäädännön kohde, niin asiakirjatieto, mitä muuta, niin on tuotu myöskin sellaiset seikat kuin olennaiset tapahtumat, olennaiset olosuhteet tai tilanteet. Ja nämä kaikki on tämän dokumentaatiostrategian sitten puitteissa suunniteltavaa, toteutettavaa myöskin, jolla jossain määrin myöskin sitten eräänlaisen valvonnan kohteena. Ja arkistot on sitten puolestaan pitkäaikaisesti säilytettyä dokumentaatiota, jota säilytetään tiettyjä tarkoituksia varten, jotka on lueteltu tässä, hyvin tuttuja meille kaikista arkistoalan yleisistä periaatteista, eli lähtee julkisuuden ja demokratian edistämisestä aina yksityishenkilöiden ja ryhmien tarpeiden huomioimiseen ja tieteellistä tutkimusta unohtamatta ja muuta käyttöä, joka nyt esimerkiksi meidän ympäristöön verrattuna, niin sanotaan, että tieteellinen tutkimus on meillä aika vahvasti niin kuin korostuu meillä tällä hetkellä arkistojen merkityksessä. No joo, jää vaan innolla odottamaan, että mitäköhän ruotsalaiset vielä keksivät, koska he ovat tehneet kaksin kerran enemmän töitä sekä ajallisesti että henkilöresurssien osalta tämän suhteen. Ja tämä kauan odotettu arkiivitreeningen on nyt sitten luvattu valmistuvan joulukuun puolessa välissä. Mutta mitä niitä kommentteja ja tällaista sieltä täältä on näkynyt ja varsinkin vastauksia erilaisiin kysymyksiin ja muu, niin juuri tämä tämmöinen varsin laaja ja myöskin julkishallinnon ulkopuolelle entistä voimakkaammin levittäytyvä kokonaisvaltainen näkemys ehkä sieltä jollain tavalla välittyy. Mutta kaikkihan nämä on hyvin paljon sillä tavalla, niitä ei ole vielä tiukasti niin kuin sidottu esimerkiksi organisaatioisiin ja vastuisiin, mutta että näitä on mielenkiintoista seurata tässä. Tosin täytyy kyllä sanoa, että tällä hetkellä tuntuu siltä, että näistä vaihtoehdoista niin arvelen, että Suomen toteutus kyllä sitten on enemmän niin kuin sieltä rajatummasta ja vaatimattomammasta päästä siinä tilanteessa, missä me tällä hetkellä ollaan, että tuskin tällaisille laajoille töille enää on tässä tilaa. Mutta tuosta lain soveltamisalasta sen verran, että sitä tietysti täytyy tarkastella myös arkistolain uudistamisen suhteen, eli yhteydessä. Eli erinäisistä syistä tiedonhallintalain soveltamisala on rajatumpi kuin nykyisen arkistolain, ja siinä tuli oikeastaan vähän loppumetreilläkin sitten vielä tiettyjä rajauksia, ja tämä on, en sano oikeastaan sen pidemmälle muuta kuin täytyy, että asia, jota on niin kuin huomioitava. Ja ajattelen sitä ainakin siitä näkökulmasta, että meillä on jo pitkään tapahtunut semmoista, sanottaisiko kulttuuriperinnön rajausta lainsäädännön soveltamisalan kautta, eli tavallaan erilaiset yksityistämiset ja organisaatiotyyppien muutokset ja niin tavallaan siirtää hieman osittain epämääräiselle alueelle sen aineiston muodostumisen, jota meillä aikaisemmin on ollut, sanottaisiko nyt selkeämmän sääntelypiirissä tästä näkökulmasta. Eli asia, jota on huomioitava, koska esimerkiksi arkistolaissa vastaava listaus on hyvin pitkä ja sitä on täydennetty tämän 25 vuoden aikana ja silti tässä hyvin voi sanoa säännöllisin väliajoin niin syntyy kysymyksiä siitä, että kuuluuko organisaatio, kuuluuko tietty toiminta lain soveltamispiiri vai ei ja miltä osin. Eli tämä on niin kuin kyllä semmoinen hyvin keskeinen arvioitava kysymys tässä. Ja sitten myöskin seikkana tässä, että nykyisessä arkistolaissa on edelleen tämä yhteys Ahvenanmaahan ja esimerkiksi tässä viitatut maakuntalait niin vuorostaan on sidoksissa nykyiseen arkistolakiin, eli tämäkin on yksi semmoinen seuraus, että me ei voida niin kuin tässä sivuuttaa esimerkiksi Ahvenanmaan
maata tässä uudistuksessa, kun tällaisia nämä yhteydet on olemassa. No joo, sitten näihin määritelmiin, joissa tosiaan jo todettiinkin, että uusia tulee, kysymys on silloin se, että missä määrin arkistolain uudistamistyössä ollaan tavallaan niin kuin sidottuja näihin, että onko tavallaan nyt sitten kortit pöydässä ja näiden mukaan mennään ja näiden puitteissa toimitaan varmaankin näin, eli harmonisointia tarvitaan ja soveltamisen näkökulmasta on aina ilman muuta selkeintä, että se olisi mahdollisimman yksiselitteistä ja yhdenmukaista koko lainsäädännössä. Se ehkä mikä nyt jo heti käytännössä tulee aiheuttamaan pähkäilyä on tämä säilytys, pysyvä säilyttäminen ja arkistointi. Käsitteet ja niiden välinen suhde ja se, että ne on pääpiirteissä, niin niillä on erilainen pysyvällä säilytyksellä erilainen merkitys tiedonhallintalain ja sitten arkistolain näkökulmasta. Eli tämä terminologiakysymys ja sen jonkunlainen harmonisointi tai yhdenmukaistaminen kansainvälisesti tai vaikkapa edes Pohjoismaiden puitteissa niin on kysymys, joka on noussut esiin ja on ollut esillä myös näissä aikaisemmissa arkistolain uudistamiskysymyksissä, mutta ehkä noin voisi yleisesti sanoa, että tällä hetkellä tuntuu, että liikkumavara on entisestään kaventunut, mutta tämä kuitenkin pitää sitä pitää mielessä edelleen. Sitten piti oikein palata vanhoihin lausuntopalveluihin ja katsoa, että mistä me oikein keskusteltiin ja lausuttiin vuosi sitten. Eli silloisesta tiedonhallintalain luonnoksesta, jossa vielä oli tämä lukutietoaineistojen säilyttäminen ja arkistointi omana kokonaisuutenaan. Ja katsoin siinä tätä arkistointitarpeen määrittämistä siinä on hyvin paljon tuttua siinä mielessä, että se on muistuttaa hyvin monelta osin kansallisarkiston seulontastrategiaa tämän hetkistä, joka on vuodelta 2012. Ja varmaan aika paljon niin kuin tämä keskustelu ja tässä tämän ympärillä liittyy siihen, että miten tätä sitten sovelletaan, miten saadaan se konteksti, jossa tätä pykälää olisi voitu soveltaa, eli ei vain yksittäinen organisaatio yksittäisen aineiston osalta, vaan se laajempi konteksti, joka huomioi erilaiset käyttötarpeet ja tekee niitä arvioita, jotka tässä sinänsä on ihan varsin kattavasti kuvattu. Tämä osuus nyt sitten rajautui pois tuosta jatkovalmistelussa ja tällä hetkellä nyt voimaan tulevassa laissa on sitten oma pykälänsä tietoaineistojen säilytystarpeen määrittämisestä ja voi sanoa, että tämä on hyvin niin kuin kokoava kattava pykälä tavallaan käytännössä sitten jo korvaa vastaavat arkistolaissa lukuun ottamatta sitten tätä säilytysaikojen määrittämisen vastuuta arkistoinnin ja arkistoimen tehtäviä, joista säädetään erikseen. Eli näistä viimeisestä voi sanoa, että tässä tulee niin kuin sitten suora toimeksianto tällä jatkovalmistelulla katsoa, että miten näistä tällä hetkellä on säädetty ja miten ne voidaan sitten sovittaa tähän uuteen tilanteeseen. Käytännön kysymyksiä tässä varmaankin herää ja on jo nyt herännyt kysymyksiä siitä, että milloin yksittäisessä tapauksessa perusteet säilyttämiselle lakkaa ja mistä arkistointi alkaa, miten se käytännössä toteutetaan, miten tehdään tilanteissa, jossa arkistoon on siirretty tai mikä se
tai arkistoitu, mitä siitä nyt halutaankaan sanoa, niin aineistoa, jolla on se käyttöä sekä siihen alkuperäiseen käyttötarkoitukseen, mutta myöskin sitten tässä arkistointitarkoituksessa. Ja arvelisin, että tästä tulee yksi semmoinen rajavetoasia, johon pitää jatkovalmistelussa ottaa selkeämmin kantaa, ja tietysti jälleen kerran ehkä näiden käytännön kysymysten kautta, miten tätä voidaan niin kuin käytännössä soveltaa, mitä ne ongelmat ja mitä ne ratkaisut on, ja jos tätä pystyttäisiin hieman sitten tukemaan ja avaamaan uudella sääntelyllä, niin hyvä näin. Toinen kysymys, joka ehkä enemmän nyt sitten on juuri näihin erityislainsäädäntöön ja tietosuojaan liittyvä kysymys, mutta joka on hieman sukua tuolle edelliselle, ja on seikka, jonka usein on mielelläni tuonut esiin, on sitten se kirjo, jota meillä on tällä hetkellä erityislainsäädännössä erilaisesti lakisääteisestä rekisteristä, ja siitä, mikä missäkin yhteydessä on sitten se tapa, jolla tästä arkistoinnista kautta pysyvästä säilyttämisestä päätetään tai voidaan päättää. Näitä on monia eri variaatioita ja niiden yhdistelmiä. Sanotaan vain nyt se, että toivottavaa mielestäni olisi se, että samoja arvonmäärityskriteereitä voitaisiin käyttää kaikille julkishallinnon aineistolle, myös näille rekisteriaineistoille, vaikkakin se sitten tapahtuisi erilaisten menetelmien kautta. Tuossa aikaisemmassa lainsäädäntövalmistelussahan oli jossain kohtaa, joskus juuri silloin vuonna 15 paikkeilla, niin oli semmoinen pykälä, jossa oli tämän tyyppisten rekisterilakien valmisteluun sisällytetty tämmöinen lausunto, kansallisarkiston lausuntomenettely, joka nyt oli niin kuin yksi ajatus siitä, että jollain tavalla se arvonmääritys kytkettäisiin siihen. Sitähän esiintyy nytkin, mutta sitä ei ole missään säädelty, eli joskus sitä tapahtuu, joskus ei. Mutta tämä nyt yhtenä erilliskysymyksenä, joka ei välttämättä tule juuri tämän uudistuksen piiriin, mutta että mielestäni olisi huomioitava. Kaikkia näitä hieman pohjustamaan. Olemme käynnistäneet virkatyönä ja erillisenä projektina uuden seulontapolitiikan ja strategian laatimisen. Sitä on tehty tässä noissa useimmissa valmisteluryhmissä ja tehty myös yhteistyötä Tampereen ja Itä-Suomen yliopistojen kanssa tiettyjen selvitysten osalta. Ajatuksena tehdä sellainen esitys, joka voisi tietyllä tavalla olla tästä lainsäädäntökehikosta tietyllä tavalla irrallaan tai riippumaton, eli tavallaan hakea niitä peruskysymyksiä, jotka tällä hetkellä tähän arvonmääritykseen vaikuttaa ja pyrkiä se sijoittamaan myöskin jonkinlaisen kansainvälisen kehityksen kehikkoon ja sitten mahdollisuuksia ja tarpeiden mukaan viedä sitä myöskin tähän lainvalmistelutyöhön. Eli voisi sanoa, että tavallaan tässä ehkä pyrkimyksenä tai ajatuksena olisi se, että ei jossakin tilanteessa tule sitä kysymystä, että mitä ne seulontakriteerit nyt on, voitteko vastata kuukauden sisällä, että ollaan jo kirjoittamassa niin sanotusti pykälä, että vähän ennakoiden. No, nämä selvitykset on nyt tässä valmistuneet kautta valmistumassa, eli tässä pyritään sitten kevään aikana järjestämään sekä lausuntoa että lausuntokierrosta että työpajaa tai vastaavaa ja osallistamaan sitten laajemmin yleisöä tämän teeman ympärille. Kuten sanottu, en tiedä vielä minkälainen lopputulos on ja miten käyttökelpoinen se on esimerkiksi lainsäädännön uudistamisessa, mutta toivon, että se on sitä, että siitä on hyötyä. Sitten vielä noita vuoden takaisia pykäleitä, niin kyllähän siellä niin tämä tieteellisten tutkimusaineistojen arkistointi on mun mielestä edelleen niin sellainen tärkeä kysymys, jota ei esimerkiksi nykyisessä arkistolaissa ole, että pitää esillä mielestäni. Ja sitten myöskin tämä niin sanottu infrastruktuuri. Eli sillä vähän suurin piirtein todettiin loppuvuodesta sitten kaiken kaikkiaan, että aika ei oikein ole kypsä tällaiselle. Ja nyt tietysti sitten tulee kysymys siitä, että milloin on kypsä säätää
metatietopalvelusta tai kansallisesta arkistopalvelusta. Eli tuossa nyt on Sapan kokonaisarkkitehtuuria esimerkiksi, tai Sapan arkkitehtuuria, niin siinä on monia osioita, jotka ovat jo valmiina tai hyvin pitkällä tällä hetkellä. Et milloin sitten on se oikea hetki, ja onko se nimenomaan tässä valmistelussa vai onko se oman valmistelunsa asia, ehkä niinkin. Mutta sillä on kytkös. Joo, mennään tuosta. Sitten vielä tuosta tiedonhallinnan ohjauksesta. Se on selvää, että arkistolaissa on tällä hetkellä monia tähän liittyviä määräyksenantovaltuuksia monessakin pykälässä, jossa on säädetty, että kansallisarkisto määrää siitä tai tästä tähän liittyen, ja on selvää, että näitä pitää arvioida siinä työssä, johon nyt Riittakin viittasi tässä, tähän julkisen hallinnon tiedonhallinnan yhteistyö- ja informaatio-ohjauksen valmisteluryhmään, jossa myös sitten mekin olemme edustettuna ja monet teistä. Eli yleisesti ottaen näkisin, että tämän kokonaisuuden jatko pitää sopia ja sovittaa siihen kehikkoon, jota tässä ollaan tekemässä. Sitten yksi pykälä, jota mä kyllä niin kuin jäin kaipaamaan silloin viime syksynä, kun sä olit Riitta luvannut, että se tulee mukaan siihen, mutta siis kun oli se tilanne, että arkistolaki ollaan kumoamassa ja sitten siinä, millä sitä oltiin korvaamassa, niin ei ollut ollenkaan mainintaa 14a:sta, joka on niin kuin yksi tämmöinen keskeinen uudistus. Myöskin jotakin tulosta ja valmista siitä työstä, mikä tehtiin silloin 16 vuoteen mennessä. Eli tämä sähköisen muoton muuttamisen muutettu ja analogista annettujen hävittäminen ja sen mahdollistava pykälä, joka on noin kansainvälisestikin aika merkittävä ja edistyksellinen, voisiko sanoa näin, ja joka on johtanut paljon työhön. Siis on laadittu arvottamisen kategoriat ja kriteerit tästä päättämiselle. Ne on tällä hetkellä strategian liitteenä, ja oletan, että ne sitten jatkossa tulee olemaan sen uuden seulontastrategian osana tai edelleen liitteenä. Täälläkin on salissa monia teistä, jotka olette niitä olleet laatimassa ja myöskin soveltamassa. Keskeinen perusta tuolle massadigitoinnille, ja sitten siinä on myös tehty jo näissä seulontapäätöksissä näiden pykälän ja näiden kriteerien mukaisia päätöksiä ensin pilottiorganisaatioille, ja nyt näitä pyyntöjä, esityksiä alkaa tulla myös vähän muualtakin tässä. Totean vain, että yksi sellainen asia, joka on huomioitava ja myöskin jälleen huomioitava, se kehitys, mitä on tapahtunut tähän mennessä ja mitä kokemuksia siitä on saatu. Sitten pienen lopuksi vain muistutuksena, ei mitenkään sen tarkempana, mutta meillähän on itse asiassa aika montakin pykälää nykyisessä arkistolaissa, jotka koskevat yksityisarkistoja, ja nämähän jäi kaikki voimaan siinä vaiheessa, kun tämä erillisen yksityisarkistolain tie sitten katkesi siellä loppumetreillä loppuvuodesta 16. Eli nämäkin pitää niin kuin arvioida, ja mihin siis mä nyt vähän puhun tässä niin kuin oletusarvoisesti siitä, että arkistolaki kokonaisuudessaan kumotaan, niin tämä vastaava sääntely on arvioitava, ja sitten sille on löydyttävä oikea koti niin sanotusti. Kaiken kaikkiaan niin kuin kaikkiin näihin kysymyksiin, niin kuitenkin sitten myös kun katsoo tätä kaikkea laajaa valmistelua, mitä on tehty vuodesta 13 lähtien, niin kyllä siellä aika monet kysymykset on pohdittu, nostettu esiin ja käsitelty. Eli tässä tulee mieleen juuri se, että pitäisi näissäkin töissä aina välillä palata arkistoihin ja katsoa, että mitä kaikkea siellä oikeastaan on jo tehty ja käsitellä, mitä ratkaisuvaihtoehtoja siellä on ollut ja näin edelleen. Mä luulen, että sieltä löytyy vastauksia moniinkin kysymyksiin.
Mutta tässä vaiheessa kiitän ja kumarran ja jatketaan keskustelua. Kiitoksia Veli-Matille kiinnostavasta esityksestä. Meillä on nyt tässä ennen taukoaikaa kysymyksiin kommentteihin. Riitta. Kiitos Veli-Matti. Erinomaisen hyvä kooste tapahtuneesta ja toimintaan tapahtuvasta ja myös tuo skandinaavinen katsaus. Kaksi lyhyttä kommenttia. Sähköisestä tai pysyvästä säilyttämisestä. Se ongelma itse asiassa tuli ajankohtaiseksi toukokuussa 18 jo. Eli kyse ei ole tiedonhallintalaissa mukaan tulleista uudesta termistä, vaan tietosuoja-asetuksen myötä suoraan EU-velvoittamana sääntelyllä tulleista käsitteissä. Jossain vaiheessa, kun tietosuoja-asetuksen kansallista toimeenpanoa on valmisteltu, niin niiden yhteydessä olisi pitänyt käydään arvostolla laki läpi ja korjata ne termit, koska nyt meillä on pysyvä säilyttäminen sääntelyssä kahdessa eri merkityksessä. Ja silloin kun on kyse EU:sta suoraan annetusta asetuksesta, niin se merkitys on se ensimmäinen. Ja sen myötä arkistolaissa käytetty merkitys muuttuu vanhemmaksi. Ja se on ikävä tilanne, jolla ei vielä ole tehty mitään. Että, toivon, että asia järjestyy jatkossa. Ja sitten siihen, kyllä kuten osasit hienosta kyteeseen paikkaan. Se, mitä mä opin tässä, on se, että kun hallituksen esitystä valmistellaan yhteistyössä valtiovarainministeriö, oikeusministeriö ja opetus- ja kulttuuriministeriö, niin sitten kun lausuntokierroksen jälkeen yksi ministeriöstä vetäytyy, niin sen myötä lähtee sitten myös kaikki ne pykälät, jotka liittyy kansallisarkistoon. Eli vaikka kuinka meillä oli hyvä ajatus säännellä siitä elinkaaressa, siitä, että se hävittäminen tulisi mukaan, niin nähä puhutte. Oikeusministeriön laillisuusvalvontahan veti sieltä pois kaikki sellaiset asiat, jotka koskevat kansallisarkistoa, kun ei ole jännistä saada. Joten mä nyt niin kun, pistän kaikki toiveeni tähän jatkotyöhön esiselvityksen jälkeen käynnistyvään HE-valmisteluun. Ja toivon sitten tietysti mahdollisimman laajaa. Joo. Kiitos. Kiitos, hyvä näin. Ja siinä mitä mä teinkin tuossa alussa tai yritin tehdä sellaisen pienen varauman, että oikeastaan kaikkea, mitä sanon tai käsittelin, niin täytyy peilata tuohon tietosuojalainsäädäntöön, että sitä en joka käänteensä tässä tehnyt, mutta se on sitten käytännössä me sellaisella tavalla läpäisevä. Että esimerkiksi kun me jossain kohtaa arvioitiin näitä seulontapäätös valmistelussa, niin joku meiltä sanoi, että siis 90% kaikesta siitä aineistosta, mitä meille jollain tavalla käsitellään ja tehdään arvonmäärityksiä, ne on jollain tavalla tämän tietosuojalainsäädännön piirissä, eli niissä on henkilötietoja tai ne vaikuttaa niihin. Eli se on niin kuin läpäisevä aina kaikessa, voi sanoa kyllä tässä käytännössä. Kiitos. Kiitos. Mä voisin itse sen verran kommentoida tässä konkretisoitu se, että miten paljon asioita pitää ottaa huomioon, kun lakeja valmistellaan. Ja kun täällä oli ihan hyvä kommentti siitä, että eikö lain pitäisi olla niin selkeä, että sitä ei tarvitse tulkita työryhmien toimesta, niin käytännössä kuitenkin itse, kun toimin kirjasto- ja arkistojen museoiden juridiikkaryhmän puheenjohtajana tänä vuonna, niin kun ollaan esimerkiksi tämän tietosuojalainsäädäntöön perehdytty, niin valitettavasti sitä lakia ei pystytä kirjoittamaan niin, että siitä kaikki tulkinnat kävisi yksiselitteisesti ilmi, että on pakko mennä esimerkiksi tietosuojalakia tulkittaessa sinne hallituksen esitykseen ja eduskunnan hallintovaliokunnan mietintö esimerkiksi sieltä perustelusta kaivaa niitä tavallaan hallituksen ja eduskunnan tarkoittamia tulkintoja, että muuten se laki olisi sitten niin kuin satoja sivuja pitkä. Että se varmaan sama koskee kaikkia lakeja, että ne valmisteluasiakirjat tarjoavat myös sitten tämmöistä tavallaan virallista tulkintaa, että miten niitä lakeja, valmiita lakeja pitäisi lukea, koska ne halutaan kuitenkin pitää kohtuullisen kompakteina. Mutta meillä olisi vielä ennen jaottelutaukoa aikaa kahdelle kysymykselle.
Ihan lyhyesti, että olisi ollut hirveän hyvä kalu siitä rekistereiden säilyttämisestä ja hävittämisestä. Se on sellainen asia, mikä ehkä eniten työllistää organisaatioita, koska noissa erityislaissa rekistereissä ja niitä on lukuisia, niin yleensä aina sanotaan, että henkilötiedot poistetaan tai hävitetään, kun henkilö ei enää ole rekisterissä tai muuten, jos ei se ole tarpeellista. Ja sitten siinä on aika ikävää organisaatioita. Tiedonhallinnassa yrittää ehkä väliin, kun ne hävitetään jo, vaikka se koko rekisteri olisi pysyvään säilytykseen määritelty. Tuossa kohtaa niin melkein kaikki ne erityisrekisterin lait, mitä Suomen maassa on aika paljon, niin pitäisi käydä läpi ja sinne pitäisi jotenkin saada se pykälä, koska ne ihmiset, jotka tekee niitä rekistereitä tai vastaa niistä, niin ne lukee vain niitä erityislakeja, ne ei liittaisi parannustolakia. Että tässä on yksi sellainen asia, mikä sen arkistolain uudistamisen yhteydessä ei kannattaisi ottaa huomioon. Että ne saataisiin jotenkin kompaktisti yhteen. Että se on sellainen ikävä ongelma, mikä mun mielestä hävittää aika paljon kulttuurihistoriallista aineistoa. Ja yleensä melkein kaikki nykyiset tärkeimmät asiat on niissä rekistereissä, kun niitä rakennetaan koko ajan lisää. Joo, sen takia niin kuin nostin tämän, mutta tämä on hyvin niin kuin laaja ja monitahoinen kysymys, ja siinä on hyvin paljon jo niin kuin voimassa olevaa sääntelyä ja erityislaki näin, että se on, niin, mutta mielestäni tärkeä sitten täytyy kuitenkin huomioida just se, että niin kuin tämmöinen rekisteritutkimus on koko ajan, Suomi on niin kuin kärkimaa siinä ja tekee sitä ja yhä enemmän ja näin, että tämä huoli siitä, että ei me nyt sitten samalla lyhyen intressien takia, niin lyhytkantoisempien intressien takia niin kuin hävitettä sitten sellaisen tutkimuksen mahdollisuuksia. Näin, tämä on nyt puhutaan hyvin yleisellä tasolla. Sitten kun me mennään sinne yksittäiseen rekisteriin ja sitä koskevaa lainsäädäntöä soveltamiseen, niin sitten ne kaikki eri intressit ja se problematiikka sitten avautuu, mutta näin se on yleisesti. Yksi kysymys on vielä. Niin, tässä haluaisin pitää sellaisen puheenvuoron, missä minä näin niin kuin ihan sinänsä hyvä, että lakeja uudistetaan, mutta verrattuna Ruotsiin. Olin 96 vuonna virkamiesvaihdossa Ruotsissa ja siellä oli juuri arkistolainsäädäntö edellä silloin uudistettu sillä seurauksella, että kun nyt puhutaan näiden kuitenkin tärkeiden rekistereiden pysyvästä säilyttämisestä, niin siellä opittiin varmasti paljosta, koska nyt huomasin tämän lainsäädännön uudistuksen yhteydessä, että Ruotsi on palauttanut taas tämän pysyvän säilyttämisen määrittämisen Ruotsin valtioarkistolle. Se välillä oli jollakin, en muista ihan virastoa, mutta siellä joka tapauksessa toiset tahot määrittivät pysyvän säilytyksen. Ja sillä seurauksella, että liki kaikki Ruotsin valtioarkiston pysyvän säilyttämisen puolesta lausutkin rekisterin hävitettiin. Eli mä toivon, että Suomessa tutkimuksen ei tähän tilaan lainsäädännön uudistuksissa mentäisi. Ruotsalaiset ovat tehneet sen jälkeen korjausliikkeen. Ja että tämä minulla vaan tulee aina mieleen, nyt on tämä vanha asia tullut sinänsä, että toivottavasti me ei tehdä sitä samaa juttua. Koska se kun on kerran hävitetty, niin se on hävitetty. Ja siellä tehtiin nimenomaan se uudistus siihen, että sähköisen säilyttämisen, pysyvästä säilyttämisestä määräsi ihan eri taho Ruotsin valtioarkistoa. Elikkä mulla on tämmöinen kommenttipuheenvuoro tähän, että se on se, että pitääkö siinä välillä oppilaan tiedä, että tulevaisuuden tutkimustietoa hävitetään. Että sekin pitäisi turvata ja vaikka salata sitten 150 vuodeksi. Ei muuta. Kiitos, että tämä kommentti on hyvä lopettaa tämä sessio.